Huis. Kärpänen. Ja nyt ulos täältä. Tati, nyt on Rokulipäivä. Mennäänkö valastamaan? Nyt en Aio. soita. Ossille! No, hyvä on. Hei. Nyt en... Tule. Mut mennään Keskiviikkona. Ota Pullaan. mukaan. Keskiviikkona. Osteri Ossi. Haluaa, että sinäkin lähdet. Ulos täältä. Voi helvetti. Oppia. Mansikat. Aloita Paska. liike vetämällä kantapäät lähelle. Kettua. Jalat taipuvat Maitopurkeista. 90, 102 109. ja vartalo taittuu, Teneriffalle. kun kantapääsi ovat lähellä. Minttua. Tervetuloa varttuneen väen Kasanova. kouluun. Opi uimaan Takahuoneeseen. veen ääressä. Ei tule. Kahvia. Täytyy mennä. Sepol. 3 päivää. Vaikka 2. Kuisma, Haavisto, Lindberg, Hei, olet tullut. Maitopurkeista. Verestä. Alkulämmittelyä. Niin minäkin. Kookosmaidot johonkin. Kyllä minä. Tappaa. Tämä on. Paskaa. Minä osaan kyllä. Niin, minäkin. Niinhän ne kaikki. Estää! 2. 20. Sukellus! Pippurijuustoa. Hei. Oi. Kyllä. Mitä helkkaria? Kennoliekin sammuttaa. 1. Luumu. Jos kaadutaan, niin kaadutaan ainakin ykköset päällä. No niin. Vain taivas on. Kuussa. Ken leikkiä ryhtyy, se leikin kestäköön. Sä olet mun isä. Mitä helvettiä? Hienolta näyttää. Ja nyt ulos täältä. Hei. Päivää, hauska tutustua. Elämäni keinoimmat. Mansikat. Se joko lähdet, tai sit sä itket ja lähdet. Kala. Sä et voi ajaa mua täältä pois. Tää on mun koti. Kahvia! Joko te osaatte Tappaa. Ei. Aja. huomenna valastamaan? Kas niin. Toiletis. Homoja. Mulla on pallo hallussa.